Tää tulee nauhalle. Tää voi laittaa CS highlightteja. Tää tulee Se on tarpeeksi CS highlightteja. Tää tulee mun... Oi, nyt sä oot ihan mun tähtäin. Ei! No mitä? Eiks tää tee tarpeeksi lämää? Se tappanut sua. Oi. Oi! Miten sä et kuole noin? Mulla on joku spawn protection, en mä tiedä. Lopeta. Tää on ihan paska tää minigun. No ei varmana, se vaan vetelee ihan... Tässä on 9 kutia tässä AK:ssa. Nyt tulee... Ei nyt. Sain tohon trade. Siis kuinka hyvin mun pitää pelaa, että mä voitan sen? Sä oot voitolla tällä tällä hetkellä. Sä oot pelannut tätä. No niin! Ei, 10 mä sekkaa pelaan jäljellä. live gamea 10 sekkaa jäljellä. Mä lähden seivaan. Seivaa. Ei, mä sain nää miinot. Jametimme. Mä sain nää miinot. Missä sä oot? Piilossa. Ai jotain donitsia sinne. Max Verstappen. Tuuletaan sun edessä. Itse toi sun sammakko näyttää tyhmältä. Nyt mä annan sulle. Noniin. Meni se spawn protection. No, mä en oo saanut mortareilla vielä yhtään tappaa. No niin, tulee Jekindar Entry Player. Type beat täältä selkää, flankki. Ai! Sulla on aimbotti. Siis, miksi Tuolla on aimbotti. Miksi mulla oli aimbotti? Miksi se kääntyi itsestään? Mitä mä sanoin? No niin, kääntyy. Mut se kääntyy aina väärään suuntaan mulla. Mä tiedän, mä oon vaan ne vitun beast. Tosta yky. Ai! Tosta temppu. Mortar. Easy. Siis miten sä oot noin hyvä noilla? 176 kutia. Nyt kannattaa ottaa varoa. Ai. Eka tappo noilla. Heti. Ei varmaan oo. Mulla on bännit feitit, nyt ota tätä. Mikä sun pingi on? Mistä mennään? 174. No niin, mullakin on. Mistä me pelataan tätä? Lopeta. Mä tajusin, että tässä on aimbotti, niin tämähän on ihan OP tää. Mikä toi ääni on? Mä en tiedä mitä mä painoin. Ei! Otti ohi molemmat. No, taas on. Ai vii. Toi ei mun ruudulla osunut noi raketit. Missä sä veät? No. Oh! Tää on oikeesti niin persit, kun nää kaikki asiat tapahtuu niinku off-screenilla. Mä en niinku nää. Tässä voi tuulettaa. Taas toi krokotiili vetää täällä nyt settiin. Claim. Mä claimaan nyt tän pisteitä. Mä ostan tän skineen noilla. Niin. Sä et voi ampua tossa. Oh. Miten sä... Mene pois! Vittu sä saat ton treidin tosta. Mä voisin olla tällä hetkellä kuessakin. Miksi mä pelaan tällaista? Et sä vois olla. Et sä kyllä vois. Mä haluan trickshottailla tässä pelissä. Mä haluan medal clipin tässä. Tossa on mitään järkeä, että osaa ajaa tuolta ja vetää päin. Wyftasin tohon päälle. Toi ääni mikä noista kuuluu toi pelkään tota. Nopee... Osuin yhden noista kuteista. Nopee flikki tohon. Game on. Missä sä ajat? Kuolen nyt. Ei oo totta, sä saat miniganin. Sä et kuole. Ei! Fuck. Mitä? Ei noi ollu. Siis... Ei tää on reilua. Mä en ikinä enää pelaa tätä, mutta mä laitan mun nimeksi nyt Smash Cards Champion. Ei tää on reilua. Hei mä claimasin. Mä oon level 2 tässä pelissä. Mikä level sä oot? Mistä mennään? En mä halua enää pelata tätä. Mä retairaan huipulla. Tuu pelaa. En mä uskalla. Mä oon 2. leveli. Kaksi... Free spinni. Free spin.
Mä en tiedä mikä tää on. Mä sain joku legendary. Joku demonin pään. Joo, ui juma. Vitsi mä oon siisti.